Ui, siellä Jäämeri. Ja äkkimutka. Oli älyttömästi mutka. Ajetaankin täältä Hammerfestistä sinne Karessuvannolle, niin mennään tätä Jäämeren rantaa tässä koko ajan. Ja tuolla ylhäällä on sumupilvet, että täällä on vähän tämmönen kalsee kylmä nytten, kun tuo pilvi on tuossa noin näköisellä. Ja laskuvettä näyttää olevan, kun näkkeepi tuossa noin taas kun on ilta, että on vesi vähänä. Ja aamulla kun herättiin, niin olipahan vesi korkealla. Ja illalla kun pantiin nukkumaan, niin käveltiin siellä ja katsottiin, että mitä kaikkea siellä näkyy. Ja tänään oli sitten veden alla ne asiat ja kivet ja kaikki muut, mitä pitkin eilen köpsyteltiin, että täällä näkyy tää vuorovesivaihtelu hyvin. Miksiköhän meillä ei näy? En mä tiedä. Tai tietenkin meilläkin näkyy, se näkyy joka paikassa, mutta se näkyy niin vähän ja huonosti, että sitä ei sillä huomaa. Täällä on ihan niin kuin venneet kuivillaan, kun se vuorovesivaihtelu tuleepi. Liikennettä on. Rekkoja tulee. Turisteille on kyllä niin kuin pissapaikkoja. Jonkun se kilsan välein. Aika hyviä kyllä Norjassa silleen. Täällä on kyllä niin kuin saapi käydä pissillä. Ja paikkoja tehty nähtävyys. Jotkut pissipaikat haisee, mutta tuo edellinen ei kulma haissu. Minkälaista hajua? Joo, se oli ihan hyvä. Ja täällä on ollut niin hyvä pissipalvelut, että on ollut paperitkin jopa valmiina, ei ole tarvinnut omia papereita. Ja aamullakin tuossa, kun me lähdettiin edelliseltä yöpaikalta, niin siellä oli joku tytöt autolla tullut siivoamaan niitä vessavälineitä ja vessajuttuja. Että mä en tiedä, tekeekö ne niille, tai kuka niille pissoille ja kakoille sitten tekee jotakin, kun se haisee niin väkevä pissa. Mutta kyllä ne käy ainakin pyyhkimässä ja laittamassa uudet paperit ja kaikki tuolla, että se on ihan jonkun palvelun piirissä nekin, että ne retkipaikat ja niistä pidetään huolia. Joo. On ihmisillä mahdollisuus käydä pissillä. Nokka kiinni, mutta anyway.